Hei, minä olen Paavilaisen Samuli. Me Oikoteen työpaikoissa haluamme tarjota entistä parempia ja vastuullisempia työelämäkokemuksia kaikille suomalaisille. Me olemme juuri lanseeranneet vastuullinen työnantajakampanjan, jossa mukana olevien satojen suomalaisten työnantajien kanssa kehitämme suomalaista työelämää. Kampanjan ytimessä ovat teemat esimerkiksi työn sisältö ja merkityksellisyys, esimiestyön kehittäminen ja syrjimättömyys. Kutsumme teidät kaikki lämpimästi mukaan kampanjaamme, johon voitte ilmoittautua Oikoteen verkkosivuilla. Vastuullisuusviestinnän lisäksi me tarjoamme teille asiantuntijuuttamme ja kumppanuutta rekrytointiviestinnässä ja työnantajakuvan kehittämisessä. Me olemme alamme merkittävin ja luotetuin kumppani Suomessa, ja tämä luo erinomaisen pohjan yhteistyömme syventämiselle. Voisimmeko me auttaa juuri sinun organisaatiotasi tekemään vaikuttavaa, tehokasta ja juuri oikean kohdeyleisön tavoittavaa rekrytointiviestintää? Oikoteen työpaikat, yksi kumppani, kaikki ratkaisut.